Tästä kyllä näy, kun minun tissit heiluu. Heippa! Minä olen Anju ja tällä kanavalla me harrastamme energistä ekoilua ja veikeää vegeilyä. Ja tänään mennään veikeään vegeilyyn, sillä minä aion näyttää teille, mitä minä syön päivässä vegaanina. Minä kysyin Ekoanju Instagramissa, että minkälaista sisältöä sinä haluaisit tähän Ekoanju-kanavalle vuodelle 2019. Ja kommentoi ihmeessä tonne alas vieläkin, mitä sisältöjä sinä haluaisit. Sieltä tuli kuitenkin tää toive ja idea kuvata arkena, mitä minä söin päivässä. Minä olen syönyt jo aamupalan. Minä söin aamupalaksi sellaista mango-pinaattismoothieta. En tiedä oliko hyvää, mutta ainakin terveellistä. Se oli Kokovin sivuilta ja siihen tuli mangon ja pinaatin lisäksi vähän kasvimaitoa ja chian siemeniä. Näettekö te tätä höyryä? Tuon rautaa paljon sisältävän pinaattimangosmoothien jälkeen mie söin pari toast-leipää, johon mie tehin semmosen, mikä se on, pestokastikkeen. Siihen tuli tuoretta basilikaa, oliiviöljyä, suolaa, kasvipähkinöitä ja jotain. Se oli tosi hyvää ja se sopi ihanasti siihen levitteeksi siihen leivän päälle. Sitten mie koristelin sen vähän avokadolla, jossa on paljon rasvaa ja energiaa, että lähti päivä hyvin käyntiin. No niin, mie hiippailen nytten vähän sen tonne lasagnen lämmittelyhommiin. Nimittäin 3 päivää sitten tuli tehtyä Vegaaniliiton sivulta reseptistä soijarouhelasagnea. Tosi helppoa ja hyvää. Siihen sai helposti ujutettua kaikki pilaan menossa olevat kasvikset. Laitettiin vähän punakaalta siihen ja kesäkurpitsaa. Ja nyt sitten voisin lämmitellä sitä ruuaksi. Haluamme kutsua sinut opetuksemme käyttöä. Löydät tilaisuutemme Välilehden kautta. Sika hyvää. Autamme sinua. Aina jos tähän pitää tehdä jotain inhottavaa, niin kuin esimerkiksi jonottaa pankkiasiakaspalvelussa tai muuta, niin kannattaa syödä samalla. Se oikeasti aina piristää. Ja anna sovellukseen PIN-koodisi. Onnistunut todennus keseksi. Tää creme fraiche on oikeasti niin hyvä, että tätä voisi syödä pelkästään. Mie tein suklaiden maisteluvideon ja kyllä oli namia. Siis maistoin erilaisia suklaita, vegaanisia suklaita, raakasuklaita, tummia suklaita, normisuklaita, vegaanisia konvehteja, vegaanisia jotain hedelmäsuklaaherkkuja, siis niin kuin look at it. En maistanut tuota kukkaa, se ei ole vegaaninen herkku. Vaikka jotkut niin luulee, että me vegaanit ei muuta syödäkään kuin ruohoa. Ja nyt me ollaan menossa illaksi sitten Rouheeseen syömään. Ravintolan Rouhe sijaitsee siis Ylläksellä Äkäslompolossa. Ja soittelin sinne eilen, kysyin onko vegaanista ruokaa. No olihan siellä punajuuripihvejä. Ja nyt sitten saan niitä maistella illalla. Ihanaa! Voi jotenkin luottaa siihen, että olet toinen ihmisiä. Se on tärkeää. Se on ihanaa. Ihan superisti teille, ketkä tätä Mitä söin päivässä vlogia ehdotti. Olihan tosi kivaa tehdä tämä ja näyttää teille mitä vegaani syö päivässä. Toivottavasti tuutte tekemään itse ainakin tätä lasagnea, koska se on superhyvää ja helppo tehdä. Vegaaniliiton sivulta löytyy myös ihania muita reseptejä, helppoja sellaisia. Mulle tulee nyt kylmä, joten mie suuntaan tonne sisätiloihin. Täällä on yli 20 astetta pakkasta täällä Ylläksen perukoilla. Jos tykkäsit tästä videosta, laita peukut pystyyn. Ja jos haluat lisää tän tyyppisiä videoita, kommentoi tonne alas. Jos ekoilut ja vegaaninen syöminen kiinnostaa sinua, tilaa minun kanava ja klikkaa kelloikonista hälytykset päälle, niin et jää mistään paitsi. Me lähdetään nyt sisälle. Heippa!
Autot, lopettakaa. Mun pitäis kuvata. Vuodelle. Mie kysyin teiltä, mie kysyin Ekoanju Instagramissa, minkälaista... Ja takaisin kuvauspisteelle, koska taas meni senat sakaisin.